Opettajat, rehtorit ja esimiehet OAJin edustamilla aloilla, päiväkodeissa, kouluissa, oppilaitoksissa ja yliopistoissa kokevat, että työaika ei enää riitä lisääntyneen työtaakan alla. Tuntuu, että täytyy tehdä paljon enemmän kuin mihin aikaa riittää, ja että tehdään ehkä kaikkea sellaista, mikä ei välttämättä ole kaikkein olennaisinta sen itse opettamisen ja kasvatuksen kannalta. Jotain rotia kampanja haluaa kiinnittääkin nyt opettajien ja esimiesten huomion siihen opetuksen perustehtävään, eli oppilaan, opiskelijan, oppijan opintojen edistämiseen ja oppimisen edistämiseen. Yritetään karsia rönsyt pois ja mietitään, mikä on olennaista. Kasvatuksen ja koulutuksen resursseista on leikattu miljardeja. Se näkyy jossain ja sitä ei saa opettajien selkänahasta repiä. Kaiken kukkuraksi työnantajapuoli on kiristänyt vakiintuneita sopimustulkintoja palkkaamalla esimerkiksi uudet opettajat vasta elokuussa ensimmäisestä vesopäivästä eikä vakiintuneen tavan mukaisesti 1. elokuuta. Tähän kaikkeen on nyt saatava jotain rotia. Joku roti-kampanja herättelee työyhteisöjä käymään avointa keskustelua siitä, mihin vähenevät voimavarat keskitetään. Opintojen edistäminen on se ykkösjuttu, mikä olisi sellaista kouluissa nyt tehtävää työtä, jonka kenties voisi karsia pois tai josta voisi hieman hellittää. On tärkeää pitää huolta työssä jaksamisesta ja työhyvinvoinnista. Jos jatkuvasti kokee, että tekee enemmän kuin mihin aika riittää, alkaa uupumuskin iskeä. Siksi on tärkeää, että avoimesti koululla käydään keskustelua siitä, miten työt tänä lukuvuonna hoidetaan ja mikä on olennaista sen oman oppilaitoksen tai koulun tai päiväkodin kannalta, jotta lapsilla ja nuorilla ja henkilökunnalla on mahdollisimman hyvä olla. Sopimustuntemus on jokaiselle jäsenelle erittäin tärkeää, mutta valitettavasti ehkä se viimeinen, mihin on ollut aikaa perehtyä. Nyt toivomme, että jokainen ottaa selville, että mihin sopimusalaan kuuluu ja mitä se oma sopimus omasta työajasta, palkkauksesta sanookaan. Opettajalehden kannessa on elokuussa tällainen askarreltava tötterö, joka itse asiassa on äärimmäisen tärkeän asian äärellä. Tässä kehotetaan jokaista jäsentä suorittamaan joka jäsenen työsopimusperuskurssi. Ja siihen kuuluu muun muassa se, että varmistat, että sinulla on kirjallinen työsopimus tai viranhoitomääräys. Sen lisäksi on suositeltava ottaa selville, minkälainen dokumentti on lähetetty palkanlaskentaan. Onhan siinä oikein määritelty kelpoisuutesi, työaikasi ja työtehtäväsi. Palkkauskin on itse asiassa sinun itsesi vastuulla. Eli itse olet vastuussa siitä, että tarkistat kuukausittain, että saat palkan oikein. Mitä sitten, jos käy niin, että et saakaan? No sitä varten OAJilla on luottamusmies jokaiselle jäsenelle. Tiedäthän, kuka sinun luottamusmiehesi on. Jos et, ota ensi tilassa selville hänen yhteystietonsa, mikäli käy niin, että tarvitset palkkaukseen tai sopimustulkintaan liittyvää neuvontaa. Toivomme, että tämän kampanjan tiimoilta herätään käymään keskustelua siitä, miten työt voidaan hoitaa sekä sopimuksen määrittelemissä rajoissa, mutta niin, että olennaiseen on keskitytty ja päästy opetuksen ytimeen, eli sen oppijan oppimisen edistämiseen. Tätä keskustelua tulee käydä kouluilla yhteistyössä koko opettajakunta ja esimies yhdessä. Toivotamme teille antoisia ja avartavia keskusteluja ja erityisen paljon jotakin rotia.